Morjesta vaan kaikille. Tää on tämmönen pikainen läväys. Yksinkertaisesti en tänään kerinnyt tekemään yhtään mitään. On täystyä, että saa pidettyä lämmöt halleissa. Elikkä mulla on tuossa yhdessä hallissa on sähkölämmitys. Ainoastaan siis. Elikkä mun on ollut tänään rakennettava sinne kaikennäköisiä muita systeemeitä, koska sähkö maksaa huomenna 2,40 € kilowattitunnilta. Se, että se on täysin keinotekoinen sillä tavalla, että Suomi joutuu olevanaan myymään sähköä Eurooppaan vituks 5 siitä, että mitä meidän vanhukset täällä palelee tuvissaan, vesijohdot jäätyy ja näin edespäin. Jos joskus vituttaa, niin nyt oikeasti vituttaa. Että tää on ihan poliittisilla peleillä tehty tällaiseksi tää systeemi. Et jos ajatellaan, sori nyt tuli tosi pimeätä, niin jos ajatellaan sitä tilannetta siis sillä tavalla, että sä olet asunut maaseudulla, joku vanha mummo, mies on kuollut ja sitten siellä on aina ollut puulämmitys. Sitten sinne on laitettu varoiksi sähkö, kun vanha ihminen ei enää puilla pysty lämmittämään. No niin, sitten me päästään tästä siihen tilanteeseen, että sehän on kuitenkin suora sähkö. No niin, no sitten me päästään tähän tilanteeseen, että tommonen vanha puutalo, niin se äkkiä vie se 10-15 kilowattituntia. Niin siitä voidaan laskea sitten, että mitä se oikeasti tulee maksamaan. Eli jos lasketaan, että 10 kilowattituntia, niin se on oikeastaan järjettömän hintasta. Et jos rupeat ajattelemaan, että kilowattitunti maksaa sen 2,40, niin 10 on 24 € tunti. No kenellä Suomen vanhuksilla oikeesti on varaa maksaa 24 € tunti lämmittämisestä? Hei haloo vittu, lyhtyjä päälle sinne saatana idiootit. Nää on ihan poliittisilla päätöksillä nämä hommat tehty ja vanhukset pistetään jäätyä, että Euroopassa saadaan sähköä. Ei jumalauta. Lyhdy päälle. Tämmöstä sit Suomessa on. Pidetään huolta lähimmäisistä ja varsinkin meidän vanhuksista.